Siinä ihan valmennuksen alussa niin on ihan äärettömän tärkeää se, että me rakennetaan mahdollisuus onnistua. Ja mistä me lähdetään liikenteeseen on ajankäyttö. Se, että me käytetään aikaa supertehokkaasti, mutta me rajoitetaan sitä työn aikaa. Siihen käydään prosesseja, missä me katsotaan, että mitkä on vahvuudet, mitkä on heikkoudet, mitkä on tiimin vahvuudet, mitkä on heikkoudet, mitkä delegoidaan, mitkä pidetään itsellä, mitkä ulkoistetaan. Eli tämmöiset on itse asiassa sen onnistumisen pohjalla. Siihen päälle me rakennetaan sitten tämä fyysinen ohjelma. Ei voi olla niin, että sulla on täyskalenteri ja me lätkitään sinne vaan reenejä sisään. Se on täydellinen resepti epäonnistumiseen. Miesyrittäjä. Jos tämä resonoi sulle, heitä mulle viesti alfa, otetaan sulle oma konsultaatioaika ja katsotaan, voisiko mä auttaa sua.